Jos kohta oi kukas onni on ja voitto vaihtelevainen, niin sentään on olo huoleton, kun meillä on turvana nainen. Me jälleen uskomme urheiluun, kun silti sisua riittää, ja siksi ylitse kaiken muun nyt Suomi Kaijansa kiittää. Kulta Kaija, Kaija kulta, meille antoi innon tulta. Kulta Kaija, Kaija kulta, hälle kuuluu hei, hei, hei! Ja sitten luemme naisten 1500 metrin luistelun lopullisen tulosluettelon. Ensimmäinen ja kultaa, Kaija Mustonen, Suomi, 2.22,4.